Kafeelta aikanaan. Nyt me siirretään onnellisesti tämä kamera täällä puhdaselämä lapselle tapahtumassa negatiivelle. Hyvä Jonne. Janskattaako? Mua vähän jännittää. Mä pelkään, että mä hukkaan. Itse asiassa mä otan sen nyt vastaan, mutta mä annan sen jollekin meidän orkesterin jäsenestä. Okay. Muulle jäsenelle, että he ottais sen vastuusta. Hyvä, hyvä. Passo kuudo. Noniin, kiitos. Kiitoksia, Irina. Eli ollaan tässä lentokentällä Helsinki-Vantaalla lähes Saksan maalle. Kello on noin 7.50. Lento lähtee parin tunnin päästä. Ja kuosikin on sen mukana. Anna nimikin. No anna nyt. Ei mulla kynää. Onko teillä kynää? Pääset telkkariinkin. Tossa. Mä voin näyttää mun pojalle. Terve! Tämä on nyt kiertueen ensimmäinen keikkapäivä täällä Saksan maalla. Day 11 tekee parhaillaan soundcheckia tuolla, jotka siis on meidän lämpärinä tämän runkin ajan. Katsotaan, tästä voidaan, koska en muista ihan, että missä ollaan, niin tästähän se voi tarkistaa. Eli Magdeburg. Olemme Magdeburgissa. Huomenna matka jatkuu näköjään Dresdeniin. Vielä on rundi alussa ja mieli tallella. Basti, what's the time? Basti, what's the clock? Basti on siis meidän kiertuemanageri täällä Euroopassa, niin Basti on hoitanut meille viisastuneena ja edellisistä rundeista oppineena, niin joka kerta päkkärälle tällaisen seinälle tällaisen kellon, missä yksinkertaisesti on aina päivän mukaan sitten ilmoitettu, että monelta esimerkiksi tänään on soundcheck, tossa tänään on ollut 4:00 ja monelta today show tänään 9:00. Senhän se välillä vaatii. Tällaista tää on. En mä valita. Hyvän ammatin valitsi. Oliko Seppo Räty väärässä, että Saksa on paskamaa? No. Puolensa ja puolensa. Eihän Seppo... Mä luulen, että Seppo on ollut vähän eri mestoilla täällä kuin meitä löytyy. Mahtava lento. Aika kaihan sen kuulee. No. Aika ei.
Ollaan tässä matkalla tota fan-greetingiin, niin ollaan menossa fanitapaamiseen. Karlsruhessa. Istutaan parhaillaan taksissa ja... Yllätysvisiitti. Ei tiedä, että bändin tyypit on tullut. Poliitsaita on ainakin täällä. Poliitsaita on aika paljon. Siinä taas on poliitsai. Mennään arvelitaville nestoille. Se on joo, kasinomeini. Onkohan tää lahtaus? Orkesteri lahdataan. Joo, teillä on fanitapaaminen. Fanit ei tiedä sieltä. Pimeälle kujalle ja kuule kalloon. Aha, nyt ollaan kulman perillä. Tämähän, mutta tämähän on baari. Tässä on toimittajat, jotka juuri 20 minuuttia sitten minua ja Nakkia haastattelivat. Nyt meillä on fanitapaaminen. Kyseiset toimittajat ovat myös negatiivisia faneja. Lentokoneessa oli mennyt miehellä korvatukkoon Funsan johdosta. Siitä on saanut 3. päivää tukossa, ei ole auennut vieläkään. Kuulemma lavalla ei kuule mitään, vaikka on nappi buukiessa, koska korva on tukossa. Pystyykö vetäs? Pystyykö vetää? Joo, vasen korva on perus. Sitten sulla on kyhmy jalassa. Niin, sielläkin on joku, mutta se nyt ei varmaan ole mikään. Siellä joku tommonen sisällä. Ei se oo kuin luumun kokonen. Seuraavaksi karvan poisto. Tää kostyymi perustuu siihen, että tässä on pelkästään kaikki oleellinen. Eikä mitään ylimääräistä. Jolta ei tällä niinku... Saksa vallotun, niin ei millään. All right. Ja hyvännäköinen pirssi. Nice car you have, girl. Yeah, thank you. Thank you. See you on a gig. Yes, each night. Tosiaan löytyy täältä Germanystä tällaisia... Jengi on tehnyt aika sykkeellä niinku... Jumalauta negatiiveja autoja. Tuossa äsken oli yksi, että nyt löytyy heti parkkikselta toinen. Siinä on. Logoa kyljessä ja halleluja. Nuo Ristuksen kitarat. Vittu kun no siinä on kallokitara auton takalasissa. Siinä on itse pinkkinen Sir Kristus kitara. Hauskalla sykkeellä nää fanit jyrää. Tossa on toi Nakin vanha Les Pauli. I want to take a picture of you. Okei. Is it okay? Okei. Okay. Okay, one moment. Cheese. Thank you very much. A photo. Yeah, okay. A photo. I can film you at the same time. Yeah. Thank you. Danke schön. Great. Bitte schön. Hello. Hello. Do you want to say something to Finnish television? Why is Negative such a city band? They are cool and sexy. Why do they suck? Oh, they don't suck. Don't they? Oh. Eine Foto. Thanks. Ah, danke schön, bitte schön. Vittu mikä jono. Niin oli. Kävin kuvaamassa vittu joku vittu 300 metriä. Mikä oli? Ihan ja vittu. Ovelta alkoi. Tässä on. No tuu vittu kattoo. Alright. Illan keikalle soppeli jono. Hyvä, nyt on hyvä vetoa. Mä en katso teidit vittu. Laitoksia porukkaa.
Mikä tunnelma? Mennäänkö? Mennään pois. Mennään vaan. Joo. We believed in.